Hengitä sisään syvään. Ja hengähdä suun kautta ulos. Laskeudutaan tähän hetkeen. Mä olen Sari ja tämä on Valontaikatarot. Tervetuloa, jos olet uusi. Tervetuloa tietysti vanhat katselijat myös. Mutta uusille kiva, että oot löytänyt tämän mun kanavan ja tämän videon. Nämä on kollektiiviviestejä, eli ota itsellesi se, mikä sulle resonoi sieltä syvästä hiljaisuuden tilasta käsin. Ja tässä välissä muistutan, että resonanssi on muistamista. Resonointi meidän kehossamme muistuttaa meitä siitä, ketä me oikeasti olemme ja mikä on meidän totuus. Jos sä seuraat resonanssia, sä löydät itsesi paljon helpommin ja sen, kuka sä oot ja mitä sä oot tänne tullut tekemään. Ja nämä on ajattomia nämä tulkinnat. Eli koska hyvänsä tämän löydät, niin silloin on oikea aika. Kiva kun ootte siellä. Mä tässä mietin, että mistä pakasta mä aloitan. Me otetaan tällä kertaa se klassinen lähimenneisyys, nykyhetki ja tuleva. Se on mun mielestäni mukava, koska siinä vähän niin kuin pääsee jo sieltä lähimenneisyydestä kärryille siihen, että voisiko tämä viesti olla sinua varten. Ja sen verran pohjatietoa tuossa sain, että kiireellisestä viestistä on kyse. Katsotaan, mitä se koskee. Mulla alkoi soimaan päässä nyt ton sanottuani biisi Katsoa saa, mutta ei koskee. Mä en tiedä, onko se jollekin merkityksellinen tai onko tässä tulkinnassa nyt joku, mihin se liittyy. Mä en sitä tässä nyt ala laulaa. Ehkä jonain päivänä saatankin laulaa, lurauttaa jotakin, mutta mä luulen, että toi ei ole ihan sitä mun valikoimaani. Jaha. Täällä näköjään tehdään mun puolesta, niin mä en edes huomannut, että mä valitsin pakan. Eli asioita tapahtuu. No se sanottavaksi tässä kohtaa, että se on muuten jännä. Ja varmasti tiedät, jos tällä polulla oot, että toisinaan niitä asioita vaan tapahtuu sun kautta ilman, että sä huomaat, että jotain on tapahtunut. Toisinaan sä saatat käydä ihan hyvän päivän keskustelua ymmärtämättä, kuinka suuri merkitys sillä keskustelulla ihan siis aihepiiriä myöten voi sille toiselle ihmiselle olla. Näihin asioihin on hyvä kiinnittää huomioon ja olla kiitollinen siitä, että saa ihan oikeasti antaa ja palvella niin monella eri tasolla ja monella eri tavalla. Mulla esimerkiksi toi mun toinen työni, mä sanon sitä porttityöksi, koska se toimii porttina
No sieltä kautta monesti tulee asiakkaat, jotka ei edes tiedä, mitä ne on tulossa oikeasti hakemaan. Et ne on tulossa hakemaan sitä palvelua, mihin ne ajan on varannut, mutta sitten se, mitä ne oikeasti siinä saa, niin onkin jotain aivan muuta. Terkkuja sinne. Temppelipolku numero 3, siis 12, eli 3. Jumalatar Isis, uudelleen syntymä, numero 24 eli 6. Ja Wailing Tree, Reconciliations. Mulle tulee semmoinen olo tosta, että tässä on niinku joku uudelleen yritys. Uudelleen yritys. Temppelipolku. Uudelleen syntymä. Aika tulinen. Tulinen kortti ja täällä on toinen tulinen kortti. Nyt on tulta. Tulta, eli sauvoja. Tämä on lähimenneisyydessä, jos en vielä huomannut sanoa. Otetaan lisäselvitystä, niin päästään kärryille. Temppelipolku, hyvä kiertää. Hyvä kiertää. Joo, ei. Jatketaan näin. Uudelleen syntymä sanoo, mitä haluat kuulla. Se voi olla positiivista tai negatiivista. Ja sitten nämä reconciliations. Musta magia. Kiireellistä kyllä. Kiireellistä kyllä. Nyt mun on pakko kysyä, että vois nyt tosta pakasta. Joo, näin mä vähän arvelinkin. Ja sitten tähän väliin mä itse asiassa haen ton kirjan. Mun on pakko selventää toi kortti. No niin, kirja on haettu ja pikkasen lukastu. Toi on siis tarpeelliset menetykset, toi kortti. Ja siellä on selventämässä se musta magia. Ja tää numero 59 on siis 14 eli 5. Okei. Tarpeelliset menetykset. Onko siellä on saatettu luopua nyt sen pimeyden kanssa temppuilusta? Se kuulostaa kovin dramaattiselta ja noitamaiselta, mutta siis se voi ihan oikeasti olla ihan vaan arkista elämää myös. Se musta magia. Mutta se on nyt menneisyydessä. Eli kääritään sieltä nyt ne opit. Kerätään sieltä ne opit ja katsotaan mihin ollaan menossa. Siellä on ollut joku jumitilanne. On semmoinen olo, että tänne tulee paljon kortteja. Miekkojen 8. Semmoinen siis jumi omassa mielessä. Kiinni pitäminen, kontrollointi. Joo. Lanttien 4. Sitten jotakin on siinä pysähdytty kasvattelemaan.
Nopeata energiaa tulee täältä. Niin, katsotaan miten päin nämä tuli. Jotakin on lähdetty kasvattelemaan siellä Lanttien 7, jota selventää sitten Maljojen 3, Maljojen 9 ja Sauvojen 3. Eli jotakin sellaista yhteistä, jotakin yhteistyötä. Mutta täällä on myös tämä täyttymys, niin kuin yksin täyttymys, oikein positiivinen kortti ja sitten jotakin niin kuin odotetaan saapuvaksi. Ja Sauvojen lähetti, eli intohimon opiskelua tai siitä lähinnä ehkä siitä haitallisesta puolesta pois opiskelua, koska siellä on siis loppunut tämä mielen kanssa jumissaolo, tämä oman mielen kanssa jumissaolo ja semmoset niin kuin haitalliset asiat, mutta sitten on aika pysähtynyt. Toi eteneminen on niin kuin pysähtynyt. Mitä tää tarkoittaa? Eli siis sä oot tehnyt hyviä asioita, hyvä kiertää. Siellä on sun kaikki oppaat tuossa temppelipolkukortissa. Tulee uudelleen syntymä ja ton mä selvennän, koska mä en ymmärrä tätä. Lisätietoa tosta. Sanoo mitä haluat kuulla. Eli onko se ollut teeskennelty uudelleen syntymä? Ootko sä auttanut jotakuta? Otetaan vielä lisää. Sieltä tuli Lanttien 9, eli toi, joo. Lisäselvitystä, kiitos tähän kollektiivin tilanteeseen. Kuu, vaunut, Lanttien 10, ja Hanged Man, eli hirtetty, nurinpäin. Ei kun siis oikeinpäin, anteeksi. Se roikkuu siellä nurinpäin. Täällä. Nyt en voi sanoa, että olisi mitenkään kauhean negatiiviset kortit. Eli. Mutta sen verran vakava aihe tuossa alla, että mun on pakko olla tästä nyt jotenkin tarkkana. Joo, siis sä oot lähimenneisyydessä, sä oot päässyt sinne valoon. Sä oot alkanut tekemään niitä asioita. Seuraan sitä sun omaa kutsumustasi, johdatustasi. Ja laittanut sitä hyvää kiertämään, oikeasti.
täysin odottamatta, että mitään siitä sinulle takaisin tulisi. Ja siellä on sulle luvattu, että kun sä tälle tielle lähdet, niin sä saat kaiken tämän. Mutta huomaa, että sulla tulee runsautta. Siitä huolimatta käsittele niitä sun piilossa olevia asioita, koska ne ei ole vielä loppu. Niitä tulee lisää pintaan sitä myötä, kun sä pystyt päästään itsesi vapaaksi niistä ohjelmoinneista, niin sieltä nousee uutta. Uutta nousee pintaan. Mutta älä huoli, tää käsitellään nopeasti. Vaunut. Sä siirryt tosi nopeasti, kun sä suostut katsoon ne sun pimeydet ja alkemisoimaan ne. Sä siirryt tosi nopeasti lanttien 9 lanttien 10, mikä on totaali runsaus. Se on niissä maallisissa asioissa, mutta se on myös muissa asioissa. Se on tosi maadottunutta, maanläheistä, mutta sitten samalla se kuvastaa rahaa. Ja siinä kohtaa, kun sinne pääset, muista pysähtyä sen äärelle. Älä touhota eteenpäin. Mitä seuraavaksi, mitä seuraavaksi, mitä seuraavaksi? Mulla on tästä esimerkki, mutta esimerkiksi pysäytettiin siinä kohtaa, kun mä huomasin, että mun kanavalle on tulossa kohta täyteen 1000 tilaajaa. Mikä siis YouTubessa tarkoittaa sitä, että siinä vaiheessa voi laittaa mainokset päälle. Mä tiedän sen, että ainakin osalla teistä on koko ajan ollut mun videoissa mainokset. Ja mä en ymmärrä täysin että mistä se johtuu ja miten se menee. Mutta siinä vaiheessa, kun alkoi läheneen 1000, niin mut stopattiin. Mä jatkoin siis tuottamista, totta kai. Mutta mä en saanut edetä siitä tietyn rajan yli ennen kuin mä olin käsitellyt tietyt asiat. Jotta siinä ei kävisi niin, että mä syöksyn sen tonnin läpi ja jatkan samaa tahtia eteenpäin. Vaan koska mä jouduin käsittelemään niitä asioita, mulle tuotiin todella selkeät viestit tästä. Mä sain käsitellä niitä asioita siinä kohtaa. Niin siinä vaiheessa, kun me mun pojan kanssa tuossa tehtiin iltatoimia ja hän kysyi, että äiti, onko se 1000 tullut jo täyteen? Kun sitä oltiin odotettu viikko yhdessä. Ja mä katsoin sitä. Se sanoi, että hänellä on semmoinen tunne, että se on tullut täyteen. Ja mä katsoin YouTubea. Kyllä, rakas. Se on tullut nyt täyteen. Ja multa tippui paino hartioilta. Ja mä tunnistan itsessäni, että aikaisempi minä, silloin joskus kauan sitten, kun mä oon bisneksessä draivannut ja niin kuin kaiken aikani käyttänyt siihen, että miten saadaan lisää asiakkaita ja bla bla bla. Mä oon tehnyt sellaista niin kuin oman bisneksen eteen. Niin tommosen äärelle ei ole kerännyt pysähtyä, vaan siitä on puskenut vaan eteenpäin. Noniin, hieno juttu, läpyt sille ja menoks. Kun ne asiat ei mene niin. Ne ei mene niin. Pysähdytään nauttiin siitä, mikä on vihdoinkin manifestoitunut. Mitä me ollaan mun pojan kanssa odotettu ja jännitetty, että koska se tapahtuu. Niin toisinaan siinä kohtaa tulee se semmoinen näkymätön seinä vastaan. Tulee se semmoinen in-between aika, kun ei oikeasti niinku ymmärrä, että miksi tämä kaikki yhtäkkiä stoppasi. Että tässä oli vauhti päällä. Että ensin tulee niinku 2 viikossa 500 seuraajaa ja sitten yhtäkkiä odotellaan viimeistä 50 viikkoa. Mutta se on näitä energia-asioita.
Ja sä oot siirtynyt sinne valon puolelle ja nauti siitä. Tai sä oot ollut siellä pitkään, mutta että sä oot päässyt valaisemaan niitä sun pimeitä paikkoja paljon enemmän, kuin se sun valo on lisääntynyt. Ja sä oot päässyt käsittelemään niitä ja löytänyt ehkä itsestäsi, että ouch, että mä oon edelleen, vaikka mä oon näin tiedostava ihminen, niin mä oonkin toiminut näin. Niin se voi olla aika shokeraavaa ihmiselle, joka on kuvitellut, että on pelkästään valoa esimerkiksi nykypäivänä. Että tiedostaa ne menneisyyden varjot, mutta ei tiedosta sitä, että siellä yhä edelleen on jotakin, mikä tulee pintaan ja tulee valaistavaksi. Mä en tiedä, nyt tarviiko meidän ottaa tolle mustalle magialle. Ei tarvitse ottaa, koska tää tuli aika selväksi, mikä tää viesti tässä nyt oli. Sä oot päästänyt irti. Sä oot käsitellyt. Tää on menneisyydessä, mutta muistetaan silti tässäkin hetkessä se, että kun se valo lisääntyy, niin sieltä aina tulee valaistuksi jotakin lisää. Eiks vaan? Sitten nykyhetkessä myrskyvaroitus numero 10. Jumalatar Mary, Miracles, ihmeet, numero 31 eli 4. Ja hukassa ollut kompassi. Paluu, getting back to integrity. Paluu sinne selkärankaisuuteen. Miten sen voi kääntää? Löytää suunnan takaisin kotiin. Ja intuitioon luottaminen, sen kompassiin luottaminen. Ja se, että me löydetään se suunta takaisin kotiin, tarkoittaa, että me löydetään se suunta takaisin itseemme. Tää on kyllä pysäyttävää ja musta tuntuu, että tämä tässä on siitä, mitä mä jo äsken puhuin, mutta me lisäselvitetään. Täällä on myös voima, eli tää nykyhetki on todella positiivista. Ota ohjat. Kun se myrsky nousee, ota ohjat. Molemmat tuli. Ihmeitä selventää, ympyrä sulkeutuu ja kohtalo. Se on sun tiesi olla siellä valossa. Ja meillä valo ihmisillä on myös niitä myrskyjä. Totta kai. Mutta me suhtaudutaan niihin nykypäivänä hyvin eri tavalla kuin ennen. Aikaisemmin tämä myrsky olisi räjäyttänyt meidän ympärillä kaiken ja kaikki olisi saanut kuulla siitä. Mutta nyt me ymmärretään, että aivan, mä voin olla tarkkailijana tuolla myrskyn silmässä. Ja sieltä käsin tuoda valoa siihen tilanteeseen ja oppia itsestäni siinä myrskyssä. Oppia mun toimistani ja toimintamalleistani, miten mä toimin tässä tilanteessa. Ja onko se, mitenkä mä haluan toimia? Onko tää sellainen, kuka mä haluan olla? Koska sekin me voidaan muuttaa. Ja tämän selvensi, ympyrä sulkeutuu ja kohtalo. Mä oon semmoinen, että sä oot tässä. Ja sitten tää kotiinpaluu, kompassi, maadoitus, sieltä se löytyy. Ja sehän on se, mikä kompassissa pitää sen suunnan. Korjatkaa, jos mä oon väärässä, mutta tää tulee nyt jostain. Niin eikö se ole se maan magneetti, mikä ohjaa sen kompassin johonkin suuntaan. Eli se tulee äitimaasta. Ja sun ohjaus on äitimaassa, muun muassa. Siellä on todella syvä viisaus. Maadoitu. Täällä on miekkojen 7.
eli jotakin petosta. Katsotaan, se liittyy varmaan tuohon myrskyyn. Mahdottomalla sä löydät sen kotiin. Löydät kotiin. Okei. Täällä on siis jo hajotettu. Tuliko tää torni ensin? Joo. Täällä on siis jo hajotettu tämä petosenergia, valheenergia. Se on jo hoidettu, ei tosta myrskystä tarvitse huolestua. Se on hoidossa. Ja lanttien kutonen, eli tasapainoista antamista ja saamista. Se on tasapainottunut. Se voi olla, että tämä antaminen ja saaminen on ollut epätasapainossa jossain kohtaa. Se, että menneisyyden korttien perusteella sanoisin, että sä oot ehkä antanut ihmisille ilman, että he on edes pyytänyt sitä. Selvennetään toi voima, jos me saadaan tähän nyt sitten joku tolkku. Voiman selventää joku viesti, mikä ei ehkä saavu. Mitä sä oot odottanut, toivonut. Lanttien lähetti. Se ei ehkä saavu ja se saattaa olla se, mikä aiheuttaa sussa sen sisäisen myrskyn. Maadoitu. Lantit on myös tosi maadoittunut, niin kuin tuolla alussa olikin. Ja sitten on toi tähti, eli Tarotpakan toivekortti. Seuraa omaa pohjan tähteäsi, älä odota muilta niitä viestejä. Jahas, mä puhun nyt, älkää syyttäkö viestin tuojaa. Oletko sä antanut tämmöisen ihmisen horjuttaa sua? Tämmöisen ihmisen, joka ei kommunikoi sulle. Joka on valehtelija. Se, että sä oot odottanut. Tää tulee triggeröimään monia. Ja tää ei tule resonoimaan monellekaan. Mutta sä oot odottanut, että tämmönen valehtelija jotenkin kummasti suoristaisi selkänsä ja tulisi kommunikoimaan sulle jotain sellaista, mitä sä haluat kuulla. Hän voi tulla valehteleen sulle sellaista, mutta se, että onko se totuus, koska täällä on nyt romutettu tämä, tai tässä hetkessä romutetaan tämä valheenergia pois. Tai se on poistumassa juuri nyt, niin että sitä ei enää tarvitse romuttaa, vaan nyt tilalle tulee tasapainoinen antaminen ja saaminen ihmissuhteissa. Katsotaan vielä toi myrskyvaroitus ja ota ohjat. Toisen kerran torni täällä. Tää on kyllä vekkulia, kun ottaa kahdesta eri tarotpakasta. Tuliko tää oikein päin? Eli onko se niin, että jonkun olisi pitänyt palata kotiin? Että tulee uusi alku. Ja sitten se romuttuu. Täällä on tää kotiinpaluu voittajana, lanttien uusi alku ja torni. Selventämässä tätä.
Se voi olla, että sä oot kokenut aivan valtavan suuren pettymyksen nyt tässä hetkessä. Hyppäskö nää nyt täältä tarkoituksella? Hyppäskö ne tähän? No sieltähän ne tuli. Joo, ne oli ne ensimmäiset. Ne halusi tulla siitä heti. Siellä oli ainakin oikeudenmukaisuus. Jatketaan sekoittamista. Selvennetään. Ympyrä sulkeutuu ja kohtalo ja ihmeet. Näillä on, kuulkaas, näillä kaikilla tällaisilla asioilla, mitkä meitä satuttaa ja loukkaa, niin niillä on oikeasti se merkitys. Muun muassa se merkitys, että sä löydät oman arvosi, että sä tuut ymmärtämään sun oman arvon ja sä tuut puolustamaan sun omaa arvoa ja puolustamaan sua itseä. Toki tämmöisille ihmisille, jos mä nyt tulkitsen tämän oikein, tämmöisille ihmisille on ihan turha itseään puolustaa. Sun sanat menee hukkaan, sun energia menee hukkaan siinä kohtaa. Onko tää oikein päin? Oikein päin, oikein päin. Täällä on tosi lapsellista energiaa. Täällä on sauvojen lähetti ja lanttien lähetti. Meillä oli jossain joku muukin lähetti. Täällä on 2 kertaa lanttien lähetti tässä nykyhetkessä. Nämä puhuu lapsista tai lapsellisista ihmisistä tai noissa asioissa kypsymättömyydestä. Eli tuossa on nyt intohimo ja sitten on niin kuin maalliset asiat, omaisuusasiat. Löytyykö niissä lapsekkuutta joltakin, jonka tunnet? Sitten siihen tulee oikeudenmukaisuus. Ne vaan tasapainottuu ja täältä tulee jotakin viestiä. Hidasta viestiä, maadottunutta viestiä. Se tulee joku tarjous. Ja se vaikuttaa siltä, että se olisi sun kohtalo, koska täällä oli tää kohtalo ja ympyrä sulkeutuu. Ja sun on siinä kohtaa tehtävä valinta. Mutta sinä olet ylipapitar. Sun kruunusakra toimii. Sun 3. silmä toimii. Sä näet piilossa olevat asiat, piilotetut asiat. Sä näet ne tai sä vaistoot ne. Sä tunnet sen sun kehossa ainakin. Mutta täällä on tää ympyrä sulkeutuu asia, niin mulla on semmoinen olo, että sut flipataan sen pelleilijän kautta, oikeudenmukaisuuden kautta, ihan oikeaan, aitoon, maadottuneeseen tilaan. Tilaan tai suhteeseen. Ja tämmöisen pelleilijän jälkeen niin tietysti en nyt välttämättä ihan heti ottaisi suhdetta siihen. Mutta jos haluat sen nyt niin käsittää, niin se on ihan kummin vaan. Kysyisin vielä, että onko noi lähetit nyt siis tämän valehtelijan energiaa? Kyllä on. Ja siihen tulee nyt oikeus. Ja tällä kaikella on syy. Tällä kaikella on syy. Se kehittää ensinnäkin, se on toiminut suunnannäyttäjänä, se on kehittänyt sun intuitio aivan valtavan paljon. Ja sun uskoa sun intuitioon, koska sä olet todennäköisesti sivuuttanut sen. Sä oot ajatellut, että se on nyt vaan jotain mun mielen höpötystä ja mun omia pelkoja, mitä mä intuitiivisesti tästä ihmisestä oon tuntenut. Mutta ei, se on ollut ihan totta. Se on ollut resonanssia, joka ei ole sitä positiivista resonanssia, vaan se on ollut sitä, mikä pitäisi tunnistaa, että nyt kaikki ei ole tässä kunnossa. Ja sitten päästään kotiin. Päästään takaisin itseen, takaisin siihen, kuka sä oot koko ajan ollut. Et sinne ohjelmoitiin tiettyjä asioita, jotka sai sut järjellistään liikaa pahojen ihmisten käytöstä.
Ja nyt tää on ollut sulle valtavan suuri opettaja, että sä oot päässyt purkaan nyt tässä. Tässä hetkessä pääset purkaan viimeisetkin rippeet niistä ohjelmoinneista, koska sä näet ja tunnet, mikä on totuus. Maadoitu. Maadoitu ja sä löydät kotiin. Semmoista viestiä sitten just nyt tähän hetkeen. Katsotaan toi tulevaisuus. Numerot 9, 9, loppu, 40, eli 4. Oliko meillä muita ysejä? Selvennetään. Selvennetään. Mä en halua puhua ohi suuni nyt ennen. Potentiaalia kovasti on tulevaisuudessa. Oliko tämä? Joo. Tuliko tuohon muuta? Ei. Seuraa iloa. Seuraa iloa. Sä oot särkenyt sun sydämen monta kertaa. Ja sitähän sanotaan, että se sydän särkyy auki. Sun on paljon helpompi tunnistaa ilo silloin, kun sä oot kokenut valtavan suurta surua. Särkynyt sydän. Selvennetään kohta. Mä tunnen siellä joku on vähän kiireessä, että sanon nyt. Tai mä heitän tän sun videon pois. Kaikki ajallaan, ja sehän on tässä niinku juuri se kärsimättömyys tässä elämänmatkalla, mikä johtaa meidät harhaan. Kärsimättömyys. Koska se elämän matka tässä on se idea. Se on se, missä me saadaan ne kaikki työkalut. Sillä matkalla me ei haluta oikasta. Ja nyt mun täytyy sanoa, että tää pakka on niin hiljainen. Lisäselvitystä tähän. Kiitos. Antakaas nyt jotakin sanoja. Menestys, potentiaalia menestys. Yes. Se kasvattaa nimenomaan toi, mitä mä sanoin, että se elämän matka on se, mikä tarjoaa sulle ne työkalut tulevaisuutta varten. Sun on käytävä ne asiat, jotta sä pystyt toimimaan siinä sun tehtävässä täällä, siinä sun sielun tehtävässä. Ja sun on särjettävä sitä sydäntä. Toiset joutuu särkeen sitä enemmän auki kuin toiset. Ja sitten seurata sitä iloa, niin siellä on se potentiaali ja menestys. Sitten tää aivan ihana kortti. Joukkoäly. Tai joukkoajatus. Groupthink. Siellä on ruusu, siellä on avain, siellä on koti, siellä on lähde. Siellä on aivan mielettömän vehreätä ja kaunista ja värikästä. Siellä on päivänvarjokin. Paljon puhetta. Groupthink. Yhdistyminen muihin ihmisiin. Yhdistyminen muihin ihmisiin. Juuri näin. Sä tulet tekemään hommia näiden kipujen osalta itsesi eteen tai sitten muiden vuoksi, niin muiden kanssa. Lanttien uusi alku täällä. Ja nyt mun täytyy sanoa, että tää lanttien uusi alku näyttää hyvin eriltä kuin tää lanttien uusi alku täällä juuri tässä päivässä. Tämä on lähitulevaisuutta. Tuliko tää oikein päin? Tuli, koska se selvennetään täällä. Lanttien 10. Miten musta tuntuu, että tää tuli jo? Tämä tuli jo. Kun se on sussa. Tämä
on sussa. Se on ollut sussa ihan koko ajan. Mutta täällä joku on joko varastanut sulta. Se on varastanut sulta joko sun rahat, tai sun henkiset resurssit, tai sen energian, mitä sä voisit laittaa sun projekteihin. Ja sen energian, millä sä voisit auttaa muita. Pitää yllä sun kodin ja lapset ja valmistaa ruokaa, terveellistä ruokaa, luomuruokaa. Kaiken sen inspiraation siitä se on varastanut sulta. Että sä jaksaisit tehdä noita asioita sun rakkaiden ihmisten eteen. Ja sen sijaan sä oot tarjonnut jotain takeaway-purkereita, koska sulla ei ollut yhtään virtaa valmistaa täysipainoista ateriaa. Ja tämä ihminen on sen tehnyt. Nyt täytyy sanoa, että tämä ihminen voi olla myös sun oma käytösmalli, mutta mulla nousee täältä nyt niin vahvasti, että se on tämä valehtelija, joka sulta on vienyt. Varastanut. Vaikka se ei olisi mitään konkreettista. Tai sitten se on voinut varastaa kaiken. Sekin vielä. Se on voinut viedä rahatkin. Selvennetään Devil. Koska se erottaa sinut hänestä. Että sä teet ihan oikeasti tälle asialle jotakin. Sä seuraat tällaista kanavaa, todennäköisesti montaa tällaista kanavaa, mistä sä saat sitä mehukkuutta sinne sun sisälle, jotta sulla alkaa taas kukkimaan inspiraatio. Jotta sä löydät sen sun elämän palon. Ja kyllä, voin sanoa, toisinaan se löytyy näistä videoista. Itse en tiedä, missä olisin, jos ei mulla olisi ollut tämmöisiä kanavia kannattelemassa mua synkimmän ajan yli. Ja samaan aikaan ne inspiroi mua äärimmäisen paljon. Mutta se voi olla yhtä lailla vaikka virkkauskanava. Jos sä haluat selvitä jostain synkästä ajasta ja sä kudot vaikka sukkia. Tunnustan tehneeni tämän. Viimeinen sukka on pahasti kesken sattuneista syistä. Ei ole draamaa täällä päin. Niin, anteeksi, siis tää menee niin syvälle, siis mulla niinku hersyy oikein, mä tunnen sut. Mä tunnen kuinka syvälle tää menee. Sä oot kans virkannut. Tai tehnyt jotain muuta samankaltaista. Selvennetään tämä. Devil-energia muuttuu hallitsijatar-energiaksi. Voitko uskoa? Kyllä. Luoja. Oman elämänsä luoja. Ilosta käsin. Synnyttää uusia asioita tähän maailmaan. Vaikka niitä asioita olisi synnytetty jo satoja tuhansia kertoja, niin sä teet sen sun tavalla. Ja silloin se on uusi. Täysin uusi. Sä kanavoit sen sun läpi. Tää on raskaana. Tämä hallitsijatar, ja yleensä hallitsijatar on aina kyllä raskaana. Tää on, siis mä en ole nyt ihan tästä varma, mutta vesielementiltähän tämä näyttää. Silloin vettä jopa hartioillaan ja sitten silloin toi meidän sininen pallo tuossa vatsalla. Niin feminiininen, Venuksinen, voiko niin sanoa, rakastava, luova. Sä voit tanssia, laulaa, kirjoittaa, piirtää, leikkiä lasten kanssa. Sä voit luoda ihan mitä vaan ja sä luot nyt, tässä, joka hetki sun omaa elämää. Vaikka et sä tekis mitään. Vaikka sä tekisit sen niin päin, että sä luot sitä draamaa, mutta sä luot aivan koko ajan. Sä voit valita, mitä sä luot. Ja tämä on nyt selättänyt tämän. Koska tämä
hallitsijatar, eli sinä, seuraa iloa, omaa iloaan, se minkä hän on oppinut niiden kauheuksien kautta. Hän on oppinut tunnistamaan ilon ja hän on oppinut kylpeen siinä. Aivan mielettömät tulevaisuuden kortit. Mun täytyy myöntää, mä vähän säikähdin, kun mä näin ton särkyneen sydämen tuolla, mutta nyt mä ymmärsin, tai sitten heti ymmärsin sen, että se on siellä syystä. Koska nyt meidän on aika alkaa nähdä ne meidän rankat kokemukset oikeasti kauniissa, kultaisessa valossa, koska niillä on joka ikisellä merkitys siinä, kuinka vahvaksi me kasvetaan. Mulla on semmoinen olo, että tästä tuli nyt tämmönen iltasaarna. Mulla on siis nyt täällä ilta tällä hetkellä. Mä en tiedä, koska sitten mun oppaat sanoo, että tämä postataan, koska tämähän postataan juuri oikealla hetkellä, jotta ne ihmiset, joille tämä kuuluu, tämä tulkinta, niin löytävät sen. Eli mulla ei ole mun näpit pelissä tässä ollenkaan, että mihin aikaan tai minä päivänä näitä ulos laitetaan. On antautunut. Ja suosittelen suakin antautumaan. Se on todella mehukasta. Otetaan vielä yksi kortti. Viracocha. Kunnioita valoa. Numero 43. Eli 7. Tää taisi tulla just mun edellisessä tulkinnassa. Kunnioita valoa. Kunnioita valoa. Sä oot mennyt sinne valoon. Sä oot mennyt sinne. Sä oot valossa. Sä oot siellä jo. Muista kunnioittaa sitä ja olla siitä kiitollinen. Sä oot päästänyt sen sisään. Sä oot antanut sen valaista kaikkein synkimmätkin nurkat itsessäsi. Silläkin uhalla, että sieltä paljastuu joku järkyttävä mörkö. Koska sä oot tiennyt, että jos sä sen mörön tapaat, niin se on sen mörön loppu. Koska sä olet voima. Sä olet rakkaus. Sä olet valo. Sä oot aivan ihana. Ja sä olet ihme. Muista se. Heippa.